Corby Forest ja taukotorstai taas tervehdys. Hei, tänään ollaan täällä Sparkapilla ja ihanien valmentajien Satun ja Harrin kanssa. Ja kysymyksenä tänään kysytään heiltä niinku vinkkejä työstä irtaantumiseen. Olkaapa hyvä. No, mulla on varmaan paras tapa irtaantua töistä on se, että työpäivän päätteeksi mä heitän ne lenkkarit jalkaan ja pipon päähän ja lähden tekemään pienen happihyppelyn, ei sen tarvitse olla muuta kuin korttelin ympäri, mutta sinne saa tyhjättyä pään ja sen jälkeen on hyvä tulla kotiin ja aloittaa vapaa-aika. Sari? No, mulla on se, että päivän päätteeksi kannattaa kirjata 3 asiaa seuraavalle päivälle, mitä on tärkeimpiä tehtäviä. Onnistuu ne sitten tai ei seuraavana päivänä, mutta kirjaa ne ylös, niin silloin sä voit heittää ne pois mielestä. Plus sitten, että mieti, missä sä oot onnistunut sen päivän aikana. Ja sitten ehkä niin kuin tärkein mulla palautumiseen on, tai niin kuin työstä irtautumiseen on se, että pistää sen työhuoneen oven kiinni. Eli sulla on ihan oma paikka, missä sä teet töitä. Loistavaa. Mm. Joo. Hei, siinä teille muutama vinkki. Jos ei ollut käytössä, niin lähde kokeilemaan. Taukotorstai kiittää. Yes. Moikka.